Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Fatlegin kanssa. Moi! Tänään katsotaan vähän tätä mun uutta teroituspistettä, mitä jossain vaiheessa lupasin esitellä. Eli mähän on terottanut tässä hallissa, nyt tulee pian toukokuussa itse asiassa 4 vuotta täyteen, ja mä rakensin tähän omille mitoille sopivan pisteen, mutta mä käytin siinä sitten kaikkea ylijäämäkamaa, mitä mun omasta kämpästä on jäänyt jäljille, ja se ei nyt ollut aivan loppuun saakka niin kuin mietitty. Ja sitten kun tässä tätä vettä käytetään aika lailla, niin sehän pääsi suoraan sanottuna kammottavaan kuntoon. Ja täytyy nyt sitten sanoa, että muutaman tuhannen veitsen jälkeen sitä alkaa ymmärtämään, että mitä ominaisuuksia siltä teroituspisteeltä voisi vaatia. Mä asetin tälle teroituspisteelle muutaman aika tiukan vaatimuksen, josta mä en suostunut tinkimään. 1, sen pitää olla hitojämäkkä, eli sen pitää pysyä paikalla todella hyvin. Mua oli tietyllä tasolla ärsyttänyt sen vanhan pisteen osittainen liikkuminen ja keikkuminen ja narina ja näin päin pois. 2, siinä pitää olla älyttömän helppo puhdistettavuus ja sitä vettä ei saa tulla syliin niin kuin tässä vanhassa oli tapana ja mulla oli essu koko ajan märkänä. 3, mä halusin tähän säilytysratkaisuja riittävästi ja vielä lisäksi mikroskooppi piti saada tänne. Eli mulla oli aikaisemmin mikroskooppi tuossa työpisteellä. No ei siinäkään pitkä matka ollut, mutta siinä kun sä terotat ja sä haluat tarkistaa, että löytyykö sieltä vielä jotain haasteita sitä veitsestä, niin on äärimmäisen tärkeää, että ne turhat askeleet otetaan pois. Nämä asiat on itse asiassa yllättävän tärkeitä, mitä mä tässä nyt nostan esille. Eli mähän en täällä mitään 1 tai 2 veistä terota, vaan kyllä mulla on tässä mennyt jo nyt kuukauden 1,5 aikana 100 veistä läpi. Ja mä veikkaan, että se asettuu tänä vuonna sinne noin 1000 veitsen tietämiin nämä mun terotettavat veitset, tai pitää puhua nyt teristä, eli siellähän löytyy sitten kaikenlaista klipperin terää ja vastaavaa. Käydään hiukan tätä pöydän rakennetta läpi, eli mullahan oli tämmöinen kulmaus tuossa vessan seinää vasten sopivasti noin 120 senttiä leveä, eli se on ihan riittävä ollut mun terotuspisteelle. Ja tällä kertaa pinnaksi valittiin rosteri, eli mulla on tuossa rosteritaso, johon on sitten painettu toi allas, eli vähän niin kuin perinteinen keittiön tiskipöydän allas. Tosin siinä on toi matala toi allas, eli huomattavasti helpompi ottaa kiviä sieltä altaasta, jossa käytät uppakasteltavia kiviä. Eihän se missään tiskaamishommissa olekaan pätevä, mutta tässä tapauksessa 10 senttiä on aivan oiva siihen, että ei tarvitse kurotella ja hakea niitä ja etsiä sieltä tiskialtaan pohjalta. No sitten siitä rakenteesta. Tämähän on tehty niin kuin ybervahvaksi, eli kuten huomataan, nuo jalat on periaatteessa, ne on niin kuin pellistä taitettuja palkkeja ja kestää painetta ylhäältä vaikka kuinka paljon. Sitten löytyy pari laatikkoa, eli mulla on nyt vihdoin paikka sitten niin kuin terotuksessa käytettäville tarvikkeille. Ja sitten on vielä tämä mikroskooppipiste, eli tämähän on osoittautunut ihan huippuratkaisuksi. Eli laadullisesti tuo nyt on pykälää markettimikroskooppia parempi, mutta ei silläkään nyt mitään aivan huippuvalokuvia pysty ottaa, mutta aivan riittävän hyvä, kun lähdetään katsomaan, että onko terotettu viiste esimerkiksi loppuun saakka tai löytyykö sieltä vielä jotain erikoisia hiusmurtumia. No sitten mä huomasin, että mulle on todella hyvä, että nämä kaikki mun aktiivisessa käytössä olevat kivet löytyy tästä hyllystä ja ne on siinä mukavasti pystyssä kuivumassa. Eli jo vanhassa ratkaisussa oli tämä sama systeemi, mutta mä vähän paremmat hyllyt tuohon sitten kehittelin. Ylhäältä löytyy sitten vielä valolle ja kameroille kiinnityspiste, mutta tämä on menossa vielä uusiksi, että toi ei ollut riittävän hyvä, ei ollut säädettävä, ei ollut varsinkaan tukeva. Sitten semmoinen jännä yksityiskohta, multa on monesti kysytty, että meneekö vesilukko tukkoon siitä mutusta, joka tuosta hiomakivestä lähtee irti, plus se metalli, mitä sieltä irtoo. No sen voi sanoa, että ei mene tukkoon, että mulla melkein 3 vuotta terotin ilman mitään erikoista systeemiä. Toisaalta täytyy sanoa, että ei välttämättä vesilaitoksen kaverit tykkää siitä, että sitä mutua sinne laitetaan. No nyt täällä mulla on nyt sitten löytyy tuolta alhaalta sitten hiekan erotuskaivo. Eli nyt semmonen, tää on ihan testissä mulla tällä hetkellä, että onko sillä mitään vaikutusta. Oma pieni veikkaus on, että suurin osa siitä aineksesta, joka tuosta lähtee kivestä irti, on niin hienojakoista, että se menee suoraan veden mukana kyllä eteenpäin.
Mutta ihan mielenkiinnolla seuraan tilannetta, että saanko mä kerättyä tonne hiekaerotuskaivoon niin kuin mitään. Katsotaan, miten siinä käy. Sitten voitaisiin vielä katsoa yksi pieni yksityiskohta, eli tosiaan kun katsotaan tätä tukevaa rakennetta, mikä täällä on, ja minkälainen se on niin kuin tuolta sisärakenteelta, kun se on taitettu tämä profiili. Ja sitten kun mennään katsomaan tätä mun uutta allassiltaa, niin tässä vaiheessa sitten varmaan jo osa on hokannut, että näähän tuleekin samasta paikasta. Eli tosiaan kun mä lähdin etsimään tekijää tälle pöydälle, tuli vastaan Fat Leg. Eli tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Fat Legin kanssa, ja siellä kiitos Villelle aivan uskomattoman hyvästä kyvystä ymmärtää kerralla, mitä mä tarkoitan. Mä en välttämättä ole kaikista suorasanaisin kertomaan mun ideoita, mutta näppärästi piirrettiin heti kuule 3D-kuvia niin pöydästä kuin varsinkin kun päästiin tähän allassiltaan. Eli me löydettiin saman tien yhteinen sävel. Eli Fat Legiltä löydät pöydät työtilaan kuin työtilaan ja vähän sanoisinko erikoisimpiin haasteisiin. Ei välttämättä nyt jokainen Fat Legin tilaaja tilaa terotuspöytää, mutta mulla löytyy täällä mun hallista tällä hetkellä nytten niin pakkauspiste, uusi toi videon kuvauspiste ja sitten leikkuupiste, missä voi veitsiä ja leikkuulautoja testata. Fat Legistä saat ihan mittoihin tehtynä tai standardina tukevia pöytiä, on ne sitten sun verstaaseen tai vaikka tähän terotuspisteeseen. Eli kannattaa olla Fat Legin yhteydessä, jos on pöytätarpeita. Kiitos.